Harri Tikkanen, sä olit tuossa äsken pelaa vähän katolatkaa kaukalossa. Mitkä fiilarit jäi pelistä? Hyvä. Tietysti pikkusen sato, liukas kenttä, mutta tunnelma oli hyvä ja kaikilla oli hauskaa, niin se oli pääasia. Tiki, sä oot pelaamassa turnauksessa Iisin jengissä, niin miten siellä on mennyt turnaus tai miten on lähtenyt liikenteelle? Me aloitettiin hyvin, me ollaan skarppina oltu heti aamusta, voitettiin. Ja en tiedä, onko se kuntopuoli vai mikä, mutta hävittiin sitten heti seuraava peli, että yksi peli on vielä jäljellä ja katsotaan, miten se menee. Tämä on liikaa siihen eka. Miten paljon sun mielestä street hockeylla ja lätkällä on samankaltaisuutta? No ehkä jonkinlainen fyysisyys. Itse en kaipaa sitä enää kyllä täällä, että mun mielestä sitä on ihan sopivassa suhteessa, mutta jos verrataan niin salibändiin tai tommoseen, niin se on niin fyysisempää, mutta on toi pallo ei liiku tuossa mihinkään alusta vähän nihkeä, mutta kai niillä jotain on sitten. Hei, tällä kokemuksella, kenelle sun mielestä katulätkä sopii? Kaikille. Kaikille. Se on hauska laji, ketkä tykkää urheilla, olla jengissä, pitää hauskaa, niin se on oikein hyvä laji. Kiitos. Kiitos.